Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Hei, varmaan muistatte, että mä joskus aikaisemmin pelasin sellaista kuin Pick a Slide-peliä, ja nyt täältä löytyy tällainen kuin Pick a Toilet. Eli ihan sama idea, eli mun pitää mennä siis läpi tällaisen masen, ja täältä pitää päästä ulos WC-pönttöjen kautta. Eli mun pitää osata valkkaa oikein, mitä suurin osa ilmeisesti valkkaa, niin se on sitten se oikein. Mutta tää teksti on nyt jo sairaan pitkä, mä rupean lukemaan tätä näin, lähdetään suoraan pelailemaan, niin mennään tohon peliin. Okei, täällä on joku tiedemies näyttää tähän suuntaan, lähdetään tänne näin. Aha, okei, täällä on joku tyttö, jolla ei ole paitaa. Mennään katsoa, mitä mikä täällä on hätänä. Tiedätkö, täällä oleminen ei olekaan niin paha juttu. Mulla on ollut aikaa miettiä tässä näin ja mun elämän valintoja. Okei. Okay. Mäkin tuli ilmeisesti miettiä. Okei, täällä on ensimmäinen kysymys. Oletko koskaan kutsunut opettajaasi vahingossa äidiksi? Mitähän tähän nyt pitäisi vastata? Mä en oo kyllä itse kutsunut, mutta mä vastaan, että ei. Mutta mä luulen, että kyllä muut on ehkä kutsunut. Miksi mä valkkasin tän? Mun olisi pitänyt miettiä, mitä muut vastaa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Okei, mä epäilen, että tää oli väärä valinta. Nyt mä oon mennyttä. Keilat vissiin sitten keselemään. Oh no. Voi ei. Eli se oli sit oikein se toinen. No niin, eli tää sit oikee vessanpönttö. Eli porukka on kutsunut opettajia äidiksi. Se on melkein kuin toinen. Joo, okei. Okay. Selvä. Siinä näkyy tulokset. Mennään eteenpäin, katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, se ei olekaan tänne suuntaan. Okei, täällä on taas joku tyyppi. Sonic Comet YT. Mä en koskaan ajatellut olevani sen tyyppinen tyyppi, joka elelee kylpyhuoneessa. Mutta täällä me ollaan. Jep. Mikä on kaunein hyönteinen? No jos näistä kysytään, niin kai se varmaan sitten toi perhonen olisi, mutta onks tää nyt taas joku kompa täällä on läikkynyt? En mä tiedä, mä vastaan tän Ladybugin, katsotaan. Tää saattoi mennä taas pieleen. Katsotaan. Miksi mä en vastannut sitä, mikä mulle ekana tuli mieleen? Ei, tää meni väärin. Oh no, Best ideas born in bathroom. Niin se on. No niin, tää muutti mut tankaks, eli nyt mun pitää valkkaa täältä nyt tää butterfly. Miksi mä en heti ottanut tätä näin? Se on se ensivaisto, pitää saada luottaa kai siihen. Joo, okei, tää oli ihan selvä. Miksi mä edes valkkasin? Mitä sanoo Sonic Vortex HD? Roses are red, violets are blue. I'm stuck in restroom, how about you? Me too. Joo, mäkin oon täällä jumis täällä vessassa ihan yhtä lailla. Se oli kaunis runo muuten. Okei, eli putket sisään vaan jatkuu. Nyt mennään ylöspäin. Best way to eat macaroni and cheese. Paras tapa syödä makaronia ja juustoa. Kyllä mä sanoisin, että haarukka. Kai se paremmin haarukkaa voi iskeytyä se ruoka. Toivottaa. Ei kai sitä nyt lusikalla. Ei, oli oikein. Yes. Suuri osa valkkas haarukan. No niin, päästään etenemään. Oh jee. Yeah. Täällä on koko lattia matot tässä vessassa. Tosi kiva. Hetkinen, täällä on tyyppi. Timmy Blaze plays Roblox. Jos susta koskaan tuntuu, että sä tarvit breikkiä elämästä, niin tuu tänne. Mulla on täällä loputtomia vitsejä kaikkea. Hyvä Timmy, mä luotan suhun. Okei, paras jälkiruoka. En mä tiedä, kakku vai jäätelö. Kyllä se jätski on. Kaikki haluaa jätskiä, ainakin kaikki lapset haluaa jätskiä. Se nyt on varmaan ihan selvä. Kyllä tuo kakkukin menis. Riippuu mikä kakku. Joo, se oli oikee. Okei, täällä on XX Gummy Bear XX. Mä oon ollut täällä niin kauan, että mä oon jo ruvennut kehittää suudetta tähän WCC. Se on huolestuttavaa. Kumpi laastari on parempi? Kyllä mä ottaisin tämmösen tavallisen, mikä on semmonen niinku ihonvärinen. Se ei näy. Ottikohan porukka nyt sit kuitenkin tommoset värilliset kivat koiranalle? No otti. Okei, mä kuolen itpellelle.
Oh no. Sinne mennään. Oho, okei. Okay. Mappis tulos. Mielenkiintoista. Eli suuri osa haluu siis tän näin. No kyllä mä ymmärrän, että on tällainen niinku lohduke, että jos on sattunut pipi, niin sitten sit sulla on tänne kivat kuvat. Täytyy sanoa, että mä en itse käyttänyt edes lapsena noita. Mut on ne ihan kivoi. Okei, täällä on joku tämmönen kuva, mun pitää mennä ylös. Katsotaas mitä täällä on. Täällä on Unicorn Charm 2023. Mä luulen, että mä oon kattonut täällä jokaisen hämähäkin kasvun aikuiseksi. Ja tää on vähän kuin saippua opera. Joo, siitä se varmaan on. Mennään tänne. Okei. Tää on mielenkiintoinen tää kylppäri kyllä. Vähän kuomaa kattois. Täällä on taas lätäköt. Okei, elikkä okei, mulla kävi näköjään tsäkä sen mun ankaks muuttumisen kanssa. Tossa kävi vähän huonommin. Have aliens visited our planet? Ovatko avaruusoliot käyneet planeetallamme? Mä vastaan, että kyllä. Koska tää voisi olla sellainen vastaus, minkä moni vastaisi, mutta... Katsotaan, menikö metsää. Tossa toinen vastas kyllä ei. Tää meni metsää. Eli avaruusoliot eivät ole käyneet. Okei, kiva. Eikä. Noniin, mennään sitten eteenpäin. Elikkä tosiaan niin ne avaruusoliot, niin monen mielestä sitten ne ei oo käynyt maassa. Okei, katsotaas tää Sonic Thunder Gaming. Nää on aika mahtipontti siinä nimet. Tiedätkö sä, ne sanoo näin, että jos sä selviit täällä, sä selviit ihan miss vaan. Mä olisin vaan toivonut, että se joku ei oo tämmönen kylpyhuone, missä pitää selviä. Niinpä. Mä kokeilen vähän tätä näin. Tiputit ton tikkarin ja se on 5 sekuntia lattialla. Mä vastaan, että mä en kyllä söis sitä enää sen jälkeen. Katsotaan vastaaks mitä muut. Joo, okei. Suuri osa heittää sen pois, jos se lentää lattialle. Mutta osa olisi kyllä jatkanut sen syöntiin. Ihan kiva. Riippuu tietysti mihin se tikkari tippuu, että jos se olisi tippunut kotona johonkin keittiöpöytään niin, tai lattia, niin ei ehkä olisi ollut vielä niin vaarallista, mutta jossain muualla. Okei, sä et usko kuinka monta ihmistä on jättänyt tänne asioita pitkin poikin. Lompakoita. Mä löydän täältä kaikenlaisia aarteita joka päivä. Mä uskon sen, kun mä katson ympärilleni. Onko tää hajottanut lasitkin, että se löytäis niitä. Okei, katsotaas mitä täältä löytyy. Täällä on laastari ainakin. Mäkin löydän aarteita. Paras tapa lentää. Isossa saippuakuplassa ison linnun kyydistä. Kyllä mä tän linnun palkkaisin. Toivotaan, että muutkin palkkas tän näin. Katsotaan. Noniin, täällä mennään. Jes, meni oikein. Eli suuri osa on sitä mieltä, että linnulla olisi siistimpi mennä ilmeisesti. Täällä on seuraava. Unicorn Majesty Alt. Haluan ajatella, että kun pääsen täältä vihdoin pakoon, minusta tulee motivaatio puhuja. Haluan tuoda ihmisille toivoa ja muuta. Hyvä juttu. Okei, okay, hän haluaa motivaatio puhujaksi. Ei se ole väärin. Okei, okay, kaunein kukka. Kyllä mä valkkaisin näistä ehdottomasti ruusun. Tulppaanikin on tosi nätti, mutta silti ehkä ruusu veisi tässä vaiheessa voiton. Katsotaan, mitä muut on sitä mieltä. Siis mitä mieltä. Oh, ruusu. Yes, hyvä. Okei, sieltä tuli joku 10 stages awardi. Joo, ruusut on musta nättejä. Kialot ja liljat, ne on mun suosikki kukkasia. Katsotaas tää hetkinen epäilyttävää flash. Kai tästä mennään sit seuraavaa tasoa tai johonkin. En tiedä minne tää vie. Tää on Jelly Bean Blaze Blocks. Jos koskaan pakenen, minä aion tehdä elämänkertotarinan reality TV:seen, tosi TV:seen. Joo, tästä saas aika hyvää matskua kyllä. Oon samaa mieltä. Kansi tehdä. Okei, okay, if you could have any job, mikä oisit, jos saisit palkkaa näistä minkä vaan työn? Astronautti, supersankari vai tämmönen niin kuin professionaalinen pelaaja? Mä valkkaan tän professional gamer. Musta vähän tuntuu, että ottikohan porukka nyt on superhero, ne haluaa olla jotain sankareita. Joo, tää meni pieleen.
nämä muut pelaajat ei halua olla mitään ammattipelaajia, no niin nyt mä oon tykin ruokaa näköjään sitten. Pääseeks Hane? Ei pääse. Alright, no mä menen tänne sitten. Katsotaan, no okei. Okay. Dead. Se pisti mulle tällaisen tötterön päähän. Ihmiset haluu ilmeisesti olla supersankareita. En tiedä haluuko, katsotaan. Joo, ne haluu olla supersankareita. Kyllähän sillä voisi pelastaa ainakin jotakin. Mennään katsoa tätä seuraavaa. Kivan näköistä täällä. Onks tää kloorivettä? Mä oon niin paljon viettänyt täällä aikaa, että mä alan nähdä valoa tunnelin päässä. Tai sit se on vaan toi käsien kuivain. Hän näkee valoa tunnelin päässä. Mä en tiedä nääks mä. Mä en nää. Mulla on pelkkää pimeyttä. Mennään eteenpäin. Mun täytyy varmaan resettaa tää ukkeli, koska tätä tötteröä ei viittis katella. What's the best way to relax? Mikä on paras tapa rentoutua? Vaahtokylpy, meditaatio vai hauskat videot? Mä valkkaan hauskat videot. Itse asiassa sen mä varmaan näitä hauskoja videoita niinkään kattois kyllä rentoutuakseni vai itteni hauskuuttaakseen, mutta se oli oikein. Pahin asia, mikä voi jäädä kenkään kiinni tällaisessa julkisessa WC:ssä. Purkka, käytetty laastari vai WC-paperi, joka on märkä. Mä vastaan laastari. Mun mielestä se olisi aika karmeeta kyllä. Tai ainakin itteeni ällöttää se suht paljon. Se oli väärin. Okei. Okay. Eli porukka varmaan... Okei, okay, kiva. No niin, nyt. Nyt tietää hyvää. Toivottavasti mä luulen, että porukka valkkasi se märä vessapaperi. No niin, okei, okay, nyt musta tuli läjä. Sitä itteä. Hyvä loppu. No niin. Okei, okay, mä valkkaan wet toilet paper. Tän on pakko olla oikein. Kyllähän tää on aika hirveä kans. Ties mitä siinä paperissa voi olla. Se oli oikein. Suurin osa valkkas sen, mutta mitä? Käytetty tota laastari ei ole niin ällöttävä kenenkään mielestä. Onpa somituista. No. Ei toi nyt niin vakavaa oo. Täällä on Unicorn Gamer XX. Olenko se vain minä? Vai haiseeko täällä tota sellainen niin kuin päättäväisyys? Se on just se. Se on just se, eikä mikään muu. Mikä on paras tapa viettää sateinen päivä? Mä vastaan, että katsomalla leffoja. Tän on pakko olla oikein. Kaikki haluu katsoa aina leffoja. Se oli oikein. Siinä on ollut tanssiminen sateessa ja lautapelit. Lautapelitkin on erittäin kivoja. Okei, täällä on Mystical Unicorn 2020. Sä tiedät, että sä oot ollut niin kauan vessassa, että sä alat olla ekspertti näiden tiilien laskemisessa. Ja muiden vissiin materiaalien. Se on jo pitkä aika se. Minkä tyyppinen hedelmä olisi paras hatuks? Banaani, vesimeloni, ananas. Musta jotenkin tuntuu, että ananas on sellainen niin kuin... Mikä on yleensä, mikä tässä vastataan. Mä otan banaanin, katsotaan tätä. Tääkin voisi olla ihan hauska. Meniköhän nyt pieleen? En mä usko, että vesi... No joo, tää meni pieleen. Vesimeloni tuskin vastas. En usko. Aha, nyt mä tuun jäämään jyrän alle näköjään. Yritetään pelastua. Mä hyppään tästä, katsotaan. No, no. Oh, no. Paha, paha. Okei, mä vastaan pineapple. Ananas. Tän on pakko olla oikein. Kohta selvii. Oli oikein. Okei. Banaani sanoi kaikista vähiten. On jännä. Okei, täällä on cheeseburger, no pickles. Oli joskus aika, kun yritin lähettää täältä tällaisia hätäkutsuja. Porikameilla. Okei. Paras tapa herätä aamulla. Mä vastaisin ihan ehdottomasti kuppi kahvia. Mä en nouse ilman sitä ylös. Mä luulen, että kukaan muu ei tätä vastannut, koska nämä muut vastaajat tuskin välttämättä juo kahvia hirveästi, mutta... Homer Simpson! Okei, okay, mä oon mennyttä. No okei. Okay. Sit sen täytyy olla iso haukotus. Sillä lähti aamu käyntiin ilmeisesti. Voisko olla oikein? Joo, se oli. Kuka haluu tyynys ottaa aamulla? Eikä kukaan nyt sellaisia jaksa. Akustiikka täällä on yllättävän hyvä. Olen opetellut laulamaan ja säveltämään
Muutamia lauluja tässä posliinivankilassa. No niin. Se on hyvä alku se. Which fictional world would you rather live in? Missä mielikuvitusmaailmassa eläisit? Minecraftissa mä ottaisin ehdottomasti. Siinä oli Harry Potter ja Star Wars. Mut kyllä mä nyt näistä ehkä sitten Minecrafti. Minecrafti oli oikein. Suurin osa valkkasi sen. Mennään eteenpäin. Millä näistä ratsastaisit mieluiten taisteluun? Mä ottaisin tän lobsterin, tän... Mikä tää nyt on? Tällainen hummeri. Meni pieleen. Meni pieleen. Mikä sieltä tulee? Alligaattori. Krokotiili. Kumpi tää on? Sieltä se tulee. Mä oon mennyttä. Okei, no sit se täytyy olla orava. Oravalla kannattaa lähteä taisteluihin. Tää on sen verran hölmä vastaus, että tän on pakko olla oikea vastaus. Luulisin. Se oli oikein. Kyllä sitä lobsterinkin oli valkattu. Okei. Mennään seuraavaan. Tästä puuttuu kokonaan kaikki tästä kaverista. XX Sonic Booster XX. Ootko koskaan miettinyt, mitä tapahtuu palasaippualle, kun siitä tulee sellainen pieni palane? En kauheasti käytä palasaippua, mulla on aina suihkusaippua, niin en mä tiedä, mutta tässä kysytään, että millä ruoalla eläisit loppuelämäsi? Mä valkkasin, että pizzan. Se oli oikein, siinä oli myös takot ja jäätelöt. En mä pysty syödä kyllä jätskiä ainakaan loppuelämääni. Pizzaa ehkä voisi jotenkin vielä mutustella. Hei, seuraavaan tasoon päästään. Katsotaan mihin tää vie. Tän täytyy jatkuu. Tää on pitkä peli näköjään. Eiku hetkinen, hei, onks tää maaliviiva? Tää on maaliviiva. Nyt tultiin loppuun. Apua. Pelasiks mä sitä näin kauan tätä peliä? No joo. Ei se mitään. Tää oli erittäin viihdyttävä kyllä. Nyt mä tiedän paljon enemmän. Alright. Mä alan lopettelemaan tätä videoa tähän maaliviivalle, koska tästä ei enää pidemmälle voi mennä, niin siinä on sitten loppu. Mut hei! Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti sä viihdyit mukana. Mä jään tänne vielä tän ekspertin kanssa hengailemaan ja me nähdään taas seuraavilla videoilla, ja jos sä tykkäsit tätä tykkäystä ja tilaa kanava, siinä oli kova aika näköjään. Ei muuta kuin moikkaa!